Joo, sehän on lomapäivä. Lomapäivät alkaa olla vähissä huomenna töihin ja nyt on tallilla ollaan. Siellä on yksi hevonen. Tämä ei ole meidän hevonen tämä. On tieltä lähettä ehtimään sitten meidän hevonen. Ja huomenna tosiaan niin järvelle sitten töihin. Työhomma. Tässä on nyt viikko oltu kalastamatta, niin kyllä taas työt maistuu. Päässyä huomenna kalahomma. Ja heti on sitten uutta jaksoa siinä alkuviikosta oleva, että teemahan oli uusi järvi. Uudesta järvestä ehtiä kalat ja näin poispäin. Semmosta. Ja sitten oli, nyt kun 10 000, se taittaa 800 tilleitä, kun vaale olla, niin tullut kalastuskanavalla se 10 000 tilleitä täytte, niin 10 000 haaste on siellä sitten 24 tunnin kalastus, eli 24 tuntia ollaan veneessä nukkumatta. Kalastetaan koko aika ja live-lähetystä tullut siitä ja siitä tullut vielä sitten omaa jaksoja. Näin. Ainut sitten jos isompia tarpeita joutuu kakilla käymään, niin paskalla, niin sitten pitää käydä jossa metiikössä tai saaressa, mutta muuten ollaan vennessä se aika. Tiellähän se on. Voi että. Onko se kamera? Tuu tän. Tullo pieleen. Ratta pieleen. Hyökätä hevonen, jos mennään. Voi kulta. Te tulee muita hevosia kahtovat tuolla takana. Saattavat hyökätä pieleen. Pitäisikö hakkia vähän leipää ja vähän venytellä? Laitetaan isille sisään videolla hienon kumarruksen. Osataan tehdä vähän leipää. Kyllä siihen lankkaan vaan osu. Saatko sinä siltä heinni? Mä tuun just isältä kai. Pitäisikö sinulle vähän heinneet jota kautta? Tiedä. Tappas siitä. Vähän heinähommia. Tuosta vähän. Tässä on pelillä kamera kuule. Kameralla kuvaattaa sen. Niin. Kaverikki sieltä tuossa tuli. Kaverikki tuli tuossa kahta. Tämäs käydä nyt tuossa radalla juoksemassa 12 minuuttia. Elikkä Cooperia. Ja katson nyt huvikseen sitten paljonko sinä männö. Elikkä minun ikäiselle taisi olla yli 2700 metriä, niin se olisi erinomainen tulos. Hyvää oli, en muista paljonko, mutta se varmaan männö nyt siihen hyvää ja erinomaisen väliin, että katsotta. Paljonko sitä irmi. Minähän voisin itse arvioida, niin kyllä minä nyt uskon, että minä sen 2700 saan, mutta sitä nyt ei ikinä voi tietää etukäteen, mutta arvio on siellä, että kyllä pitää semmonen olla vähintään varma, kun vauhtijuoksussa on ollut normilenkillä, niin varmaan 2,5 tunnin vauhtia aina juossut, niin Cooperissahan sitten, kun siinä laitetaan siinä 12 minuutissa kaikki peliin, niin sanotusti urut auki, niin katsotaan. No niin, lähettepä juoksemaan tämä ja mutta laitetaan siitä niin harjoitus ulkojuoksu ja katsotaan sitten 12 minuutin kohdalla pyssäte.
tupaan. Katsotaanpa. Se aika. Näkyy se. 2,81. 2800 metriä. Vai? Kyllä saa juosta. Piru, että saa juosta kovasti. Mulla oli ensimmäiset kierrokset 4 minuutin vauhtia, mutta se oli vähän liian kova alaku. Mutta meni 2800. Se on minun ikäiselle, niin se oli se erinomainen, oli se yli 2700. Huhhuh. Meikäläisen ikäiselle, niin se on hyvä, mutta kyllä 3 tonnia on vielä mahdollista sua. Ylikki. Ylikki, kun tässä vähän reennailla lisää.